ilo. No. Pitäisikö meidän mennä kotiin kuvaamaan uusi haastenurkkaus? No mennään. Moi! Sonen Films täällä taas! Ja tänään me kuvataan haastenurkkaus osa 3! Aiku. Kuka sä oot? Mitä? Nousi ylös. Hei! Odota! Laita video pois. Noniin, onko se selvä? Mulla on täällä sakset. Me kuvataan haastenurkkaus. Sä tulet siihen mukaan. Okei. Noniin. Mä oon sit tappanut ennenkin. Noniin, sä tulet mukaan. Noniin. Sit oot ihan nätisti. Okei, noniin. Aloitetaan. Mennään tekemään, nostamaan. Missä on hattu? Se on Hattu on tuolla. Okei. Let's go. Annetaan vieraan aloittaa. Noniin. Mä olemme sit tässä ihan kuvaamaan. Noniin. Vieraan aloittaa. Sieltä niin. No niin, vieras nostaa ensin. Urho, on hiljaa! Noniin, mikä haaste tuli? Otitko sä? Okei. Toi on se sneaky jäbä, joka tuli ekassakin jaksosta. Niin. Futisaste. Futishaaste. Eli meillä on noppa, jos me löydetään se, ja jos se ei löydetä, niin... Sitten me päätetään. Juu, Elikkä Okei. toi hitää noppaa ja sitten toi... Se Aina luku, mikä tulee- yksi silmäluku on niinku 10 pyörähdystä. Tää on vähän niinku se meidän futishaastevideo. Eli tässä on nyt siellä 60 Ja järjestä. jos mä osun siihen tiettyyn targettiin, mikä mulle sit annetaan. Se ei saa pistettä. Niin. Niin, ja tää on 2 pisteen. Joo. Me potkaisee. Noniin. Onko sä valmis? En. Okei, hyvä. Siis 60 pyörähdystä. Me siis kysyttiin Urholta, että koska me ei jaksettu etsiä noppaa, niin me kysyttiin Urholta. Ja luvusta 1:stä 6, niin se sanoo 5, niin se on nyt sit 50. Noniin. Onko Urho 5 vai? Ei, se on 7. Noniin. Siitä niin, pyörimään 50 kertaa. Tää nopeutetta. Miten ois niinku 4,5? Ei. 50. 50. Noniin. Alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 50. Nyt se pitää potkasta huussia päin. Noniin. Sieltä niin. 50 pyörähdystä oli. Nopea nyt. Oho! Se oli siinä. mä olin äsken juoksenut sitä autossani. Mut hei. 2 pinnan arvoinen, eikö se? Joo. Siirrytään seuraavaan haasteeseen. Okei, meidän vieras tulloo ja Jatkit mua. niillä on Mun vuoro. vuoro. Nostaa. Mua pelottaa. Käännä ympäri. Se on väärinpäin. Lehmä. Okei, ei niin paha. Eikö se menee tonne pihalle syömään Ruohoa. heinää. Hei Joona! Meidän lehmä pitäisi vähän lehmällisiä ääniä. En osaa. Ammu. Hyvä! Siinä on kato, siinä on laidun ja siitä niin ruohoa. Joo. No nyt tää pätkätä. Ai vittu silmä! Tuliko sun suuhun? Tuli. Syö vaan poika. Koita nielusta. Meni lehti. Vittu. Mitäs sä saat diabeteksen tosta? Mitä? Häh? Diabetes on sokeritauti. Niin. Mutta eikös kasveissa ole sokeria? Ota tästä kato mansikanlehti. Mansikanlehti, se voi maistua vähän mansikalta. Onko? Syö se siitä ei nielasessa. Onpa. Kato nyt tästä näin. Mä oon myrkyllisiä. Näin. Ei nyt oikeesti oo. Okei. Ja miltä tuntuu 1,5 pistettä?
Oliko se 2? Ei kun 1,5. 2 pistettä, jos mä syön lisää. Ja nialaset. Okay. Ei kun hei. Jollain noin. Ne, Ei kun ne hei. syöt ja nialaset. Ei kun hei, jos sä otat tästä Ei nämä. noin, nämä. Nämä tästä. Okei, Ne pitää fine. nialasta. Ota. Mä taitan nää. Nyt lähtis. Noniin. Se on 10. Kohe mä katson. Hyvä. Hyvä on. Tänään olisi pitänyt enemmänkin olla joku pupu. Älä. Okei, jos et sä näitä syö, niin sit se on vaan 1. Okei, 1,5. Ei, kun se on vaan 1. No niin. Okei, 1,5. Onko se sillä vihreätä liajuu? Onneksi mä en saanut sitä kameraa. Hyi vittu. Niin, nyt on mun vuoro. Pää alas. Okei. Siinä. Otan tän tästä näin. Voi vittu. Mikä ne? Sukkanuha. Eli se täytyy ottaa sukka ja haistaa sitä. No niin, tehdään suoraan tästä näin. Tehdään suoraan tästä näin. Vittu. Keskeltä. Okei. Ei kun anna sille se sukka, anna sille Ei! se sukka. Joo. Okei, anna. Mä haistan ite. Onks meillä teippiä? Ei! Teippi on sinne naamankin. Haistatko tänne sisälle vai? Joo. Ei kun oota, ei noin. Älä vielä. koko Älä. sukkaa. Oota. Ei! Sitten niin. Opa. Sitten haistat kantapään kohta. Okei. Sitten keskeltä sitten. Hyi helle! Hyvä, ei sit me voidaan... Ei, Hyi. ei vuoro. Nonni. Aloitetaan tästä suoraan heti, kun mä haistoin tuota sukkaa. Siitä toi oli 1 pisteen. Joo. Okei. Et ettei tiedä kuka mä oon. Se on Miro. Joo. Noniin, sitten. Se on Miro Boys. No niin. Ota sieltä haaste. Ei 2 kädellä 1. Vielä kerran, mutta jos mä otan vaan yhden 2. Se on 2 kädellä. Hei kuuntele. Pokemoni! Okei. Elikäs. Se täytyy muistaa mahdollisimman paljon Generation ykkösen. ykkösen Pokemonia Ja ne on ne 115. Viidestä saa 1 pisteen. Aina 5 Pokemonia on 1 piste. Ja... Otetaan tästä suoraan, ei pätkästä mitään. No joo. Noniin. Meillä on 5 aikaa. Ai niin, odotas mä haen puhelimen. Niin siihen. Se on Jonna minuutti. Niin. Täntä, Oho. Joonas. Noniin. Noniin. Okei, aika alkaa nyt. Pikachu. Generation 1. Charmander, Charmeleon, Charizard, Squidward. Mikä? Squidward. Ei Squidward! Squirtle! Joo, sit tuli eka piste. Wartortle, Juu. Blastoise, Juu. Weedle, Juu. Beedrilli, Juu. Caterpie, Juu. Sit tuli toinen piste. 20 sekkaa. Magikarp, Juu. Gyarados, Juu. Skyper, Juu. 10 sekkaa. Browser. Ei oo Drowser. On. Ei oo. On. Ei se oo sen nimi. On. Se on väärin sanottu. Browsi. Juu. Vielä yksi. Hypno. Joo. Sit tuli 3. piste ja aika loppu. Yes! 3 pistettä ansaittu. Kaikki Pokemon-fanit siellä nyt on sillä niin, että hei saatana. Mä olisin heti sanonut ensin varmaan Dragonitein, Dragonairin, Dratinan. Mä olisin sanonut Eevee. Niin joo, Dragonite! Kaikki Eeveein kehitysmuodot, joo. Ei pelistä niistä sen enempää. Jos toi tulis, niin se. Et sinä! Niilo. Tuli pientä häiriötä. Sitten Niilon vuoro. Vaatejuttu. Nonni. Elikkäs monet varmaan tietää tän, eli housuja ja paitoja niin paljon kuin vaan ikinä saa päälleen, niin mennään tuonne katsomaan mitä sieltä Niilon vaatekaapista oikein löytyy. Oikeesti, mä vannon te ette halua tietää. Siinä niin, aloitan vaan. Aloita sitten paidoista. Nopeutetaan tässä. Sitten menee väärin. Siitä niin. Ai kyllä tätä tiedän. Ekana. Mennee. Otta kun apuu täältä takapäin. Miksi se? Älä. Apuu täältä takapäin. Joo, no 27. Vittu.
Okei. Ei saa mä kuulla. Tätä kyllä monsterillekin. Ai vittu mahdista. Oli. Mulla on paita itselle. Suuri mikä. Mulla ei vielä sousuja alas. Mä oon missään housuille. Ei tuolla täysin kaikki paidat. Ei luo, että se on mahdollista vaan jalata housuja. Niin. Vitsi tulee. Tää kuulostaa siltä, että sulla olisi vaikeuksia. Se oli teette kahdesta. Aina 2 vaatetta on puolikas piste. Ei. Eikö siis sitä liikaa? Mä en ottaa kivan tätä. Ei joo. Sun pitää saada se kokonaan. Mä saan sitä. No ota siis oikein. Ota pois. Ei nyt mitään aloitettu, sun pitää pistää loppuun. Joo joo. Luota se uusiksi vielä jossain kohtaa. Koita uusiksi. Voiko sä auttaa? Ei. Saatko mun suoraan? Se on aina, millainen vaatte kun tähän jää, niin 2 asteen puolikas piste. Joo, sillä ei toi. Ja sillä kaikki tää on 3,5. Joo, mutta jos mä saan, jos tähän jää vaan muutamia, mitä on 3 pistettä. Ei vaan 6. Mikä sun sit vaan? 3. Mikä se oli? Se oli jos mä saan kaikki tää 4 pistettä, mut sitten aina niin monta vaatteesta kun jää, lähtee 1 piste. Ei, joo, ei vaan 3 pistettä, 2 vaatteesta. Ei, vaan sit se on sellainen 9 asteen puolikas. Onko? Niin, koska 4 pistettä näyttää. Miten se plaanin nimi? Joku EDP Black. PTH Darkhelm. Ai, PTH Darkhelm. Olisiko se laittaa nää farkut ekaa? No se on sulla siellä saanut. Hoppan PTH. Nää on farkut. Onks se näyttävä? Se palisa. Tätä oli hyvä mies. Olla vaikeuksia. Kirviä. Nää on jalassa. Tarpees. Oi vittu. Mä ahdistaa nää paikat, koska mä en saa näitä pois. Ei saa haittaa. Alkuko video vaan niitä niin. Oi vittu, mulla on kuuma. Ja mä menen koitan poita pistää vaatteita vielä päälle. Tällainen kouluun kylmänä talvipäivänä. Paittaa vaan halua. Mä pistää ottaa riisun nää. Ei tässä, mä oon siskana. Anna mennä. Ei mä mennä painaa lupaa. Onko mulla kuuma? Sitten on sitä näistä puoli pistettä pois. Ei, mä oon se 2. Ei, on se vaan se 2. No okei. Koitetaan ilman huppa liiku pääse. Otetaan huppu päähän, ettei se oo sillä, että otetaan loput pois huput. Heitä huppu päähän. Ota huppu. Niin. Sitten veitsikö kiinni, kannattaa pistää. Tästä yksi meni tuolla, taas näissä. Joonan haaste. Toi Niilan haaste ainakin kesti eniten tällä hetkellä. Yli 6 minuuttia, melkein 7. Onko se jalkapallopotkasu? On. Jes mä saan potkasta! Molemmat saa potkasta. Ei. Et sä saa potkasta. Mä potkasin kerran ja sä 2 kertaa. Okay. Ei. Molemmat kerran. Miltä tuntuu? Älkää ruko. Okei. Okei, mä en osu Joonaa. No niin, perseeläyä. Oh hell no. 6 metriä. Mä en osu tohon. Au, pak mulla puhetta. Mä en osu tohon. Ei se haittaa. Mä potkasin kärnän, koska täältä se on hyvä kulmaa. Oh hell no. Mene yli. Tai sit vaan ihan jäätyvästi ohi. Yes.
Mitä sä verkkasit siellä? Toi potkaisee. Ei, se on Miron vuoropotkosta. Noniin. Sitä vähän eteenpäin sit potkaisen. Okei. Saanko mennä vähän kauemmas? Se ei osu. En niin. Se on niin surkea sifti. Sifti. Ei. Sifti. Ei. Yes! Yksi haaste vielä kaikilla. Tuntuu mukavalta. Eikö hetkinen, kuinka monta sä oot tehnyt? Ei kun siellä on 3 nyt enää. Me ei katsottu niitä, mä vaan tsekkasin. Me ei katsottu, mä vaan tsekkaan. Vissyvesi. Ykkösellä semmonen iso lasillinen hiilihapotettu vettä. Yleensä parahtaa. Sitten katsotaan ilmapot pois ja sitten laitetaan vähän lisää. Nää niin, nyt on muuten ilmapoa. Nää. Miksi se kuolee? Ykkösellä alas tai et saa 2 pistettä. Ei koko tätä juttua, vaan tommonen lasillis. Okei. Lasillinen kuulostaa paremmalta. Siinä on aika paljon hiilihappoa. Näin. Ja sit... Mä maistan kun... Noniin, ykkösellä alas. 3, 2, 1. Ja se on helkutisti hiilihappoa. Olisiko täytynyt lisätä sokeria? Tässä alkaa huuli sillä lailla. Jos sä oot noin vielä tässä loput ykkösellä, niin sit tulee 1 piste. Sä et halua jäädä ilman pointseja tästä. Todennäköisesti. Alkaako sulla huuli väpättää pois? Kato, Kola-Olli veti sen. Oliko liian hapokasta? Ei pysty, liian hapokasta. Okei. Sitten on niilon. Nyt on näillä vielä viimeiset haasteet. Me ei kyllä aiota kertoa niitä, mutta ne on varmaan tämän listan pahimmat haasteet. Mikä se toinen niistä? Ihan sama en muista. Et sä sitä ota, kun niikin voi ottaa. Se Niilo. Ei kun pistätte kummatkin käden tonne noin. Ei kun Niilo ottaa ensin. Fine. Ja sit mä otan sen jälkeen heti. Tan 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 Ai, tan tan tan. Ole se. Isoksi. Suksikkuuseen. Suksikuuseen. Ilman paitaa. Hiljaa. Ilman paitaa sen täytyy juosta tai hypätä kuuseen. Ei me mitään puhuttu, et ilman paitaa. Joo. Puhuttiinpa. Tää on 3 pistettä. Noniin. Juu, Ja se on sitten 3 pistettä. Joonan Ja viimeinen. mulle jäi metsäjuoksu. Ja se on 3 pistettä. Mikä on pitempi juoksu. Joo, eli mun pitää taas ilman sukkia, mutta paljon Joona sai pitempi. taas juoksun. Niin sai. Eli mun pitää paljon pitempi matka tuolla mettässä juosta ilman sukkia. Ja se on 3 pistettä. Ja tää mun on 3 pistettä. Mennään tekemään ensin. Ensin Niilon. Let's! Tohon kuuseen, no niin. Ota vauhtia oikein. Hyppäät ihan niin korkealle, kun pystyt. Tönästä siihen. Ei. Hyppäät oikein kunnolla sinne niin sisälle. Ei vittu mä pelottaa. Ihan kunnolla vaan hyppäät. Mieti, että se on tyynykasa. Mä hyppään tähän kohtaan mahaplatsilla. Ok. Saanko mä sitten 3,5 pistettä? 3. Jos mä Se on aina 3 pistettä. Okei. Entäs mä hyppään, jos mä juoksen kokonaan kuusen läpi? No, sitten saat 2,5. No niin, me... Mennään. Hei, älä siitä. Ai vittu mun selkä. Onks mun selässä teillä? Mä kaaduin siihen. Voi vittu. Mut hei, se oli 3 pistettä. Näin. Sitten tehdään mun metsäjuoksu tässä heti perään. Kylmä, ilman sukkia kuten näette. Sitten Älä me kuvaa mulle juostaan kasvit. yksi metsälenkki. Hei, mä kerron. Me juostaan yksi metsälenkki, mikä on ihan pirun pitkä. Sitten siellä on risukkoa, sitten pellon poikki ja maantietä. Joo. Mut
Tää on nyt tää Joonan perusjumppakoulu, et lähetä. Me ei sit koko juttu kuvata, me pätkitään välillä. Eipä. Paskat, me kuvataan koko ajan. Are you afraid of the dark? Are you scared? I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know. Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you. Okei, tää video oli tässä. Jos tykkäsitte, muistakaa ihmeessä painaa tykkäystä. Ja jos tää video saa 100 tykkäystä, mä tiedän se kuulostaa mahdottomalta, mä uskon, että me voidaan saada se. Jos te saa 100 tykkäystä, mä ja Niilo juostaan täältä kylälle. Mikä on 4 kilsaa? Tai 5 kilsaa. Niin, Se on 5 4,8. Me juostaan. 5 kilometriä kylälle tästä. Me- Siinä on ihan hemmetisti Me ei alamäki. välttämättä juosta koko matkaa, mutta me kävellään ja juostaan. Ilman Kenkiä. sukkia ja kenkiä. Me ei saada ottaa sukkia eikä kenkiä mukaan. Mutta muistakaa Millä me ihmeessä... päästään takas? Mä en tiedä, kävellään. Kävellään takaisin ilman kenkiä. Niin. Siitä tulee semmonen retki. Käytätte dronea tuolla. Joo, me otetaan kyllä varmaan rahaa. Otetaan drone mukaan. Ei, kun otetaan rahnaa mukaan. Ei, kuvataan drone, kuvataan dronellakin. Joo. Miten sitten saat Mut joo, Mitä? Tuolla dronella. eli painakaa sitä niin kovaa nyrkillänne, että se rikkoutuu se tykkäysnappula niistä tykkäyksistä. Muistakaa, 100 tykkäystä, se on sit siinä, mut se oli Jani täällä taas. Ja Haastenurkkausjakson. Se on moi! Mä en osaa. Sano vielä moikka. Moikka! Ei se sammunut.